Suurvaltapolitiikka ja erityisesti Yhdysvaltain ja Neuvostoliiton kiristyneet suhteet vaikuttivat aika merkittävästi Suomen presidentinvaaleihin vuonna 1962. Tammikuussa 1961 Yhdysvaltain presidentiksi oli tullut demokraatti John Kennedy, jolla oli ollut sitten myrskyisä huippukokoustapaaminen Itävallan pääkaupungissa Viinissä Neuvostoliiton kommunistisen puolueen pääsihteerin ja maan todellisen johtajan tai diktaattorin Nikita Khrushchevin kanssa. Sitten elokuussa 1961 virallisesti suojellakseen väestöään fasismilta ja sitten estääkseen myöskin opiskeluikäisten ja nuorten aikuisten korkeasti koulutettujen kansalaistensa jatkuvan paon länteen. Itä-Saksa sulki Länsi- ja Itä-Berliinin välisen rajan ja alkoi rakentaa sitten tätä surullisen kuuluisaa Berliinin muuria. Keväällä 1961 juuri eläkkeelle jäänyt oikeuskansleri Olavi Honka, joka ei koskaan ollut aktiivisesti osallistunut politiikkaan, vaan oli luonut uransa lakimiehenä, suostui niin sanotun Honkaliiton ehdokkaaksi vuoden 1962 presidentinvaaleihin. Tapahtui siis maaliskuussa 1961. Honka ei itse kuulunut mihinkään puolueeseen. Hän oli jonkinlainen sitoutumaton porvari. Kokoomus, sosiaalidemokraatit, Suomen kansanpuolue, siis liberaalit, ruotsalainen kansanpuolue, Suomen pientalonpoikien puolue ja vapaamielisten liitto muodostivat niin sanotun Honka-liiton. Suomen äänestäjät eivät kovinkaan hyvin tunteneet Honkaa. Hänen valtteinaan pidettiin sitä, että hänellä oli toisin kuin Kekkosella nuhteeton ura ja yksityiselämä. Ja kannattajat, niin kuin Veikko Vennamo, valtioneuvos Johannes Virolaisen mukaan, väittivät, että Honka presidenttinä laittaisi rikolliset vankilaan ja että hän olisi ainoa tae Kekkosen häviöstä näissä presidentinvaaleissa. Honka oli kuitenkin Kekkosta lähes 6 vuotta vanhempi ja koska häneltä puuttui poliittinen kokemus, niin on kyseenalaista, olisiko hän pystynyt ilman Neuvostoliiton vaaleihin puuttumistakaan välttämättä voittamaan Kekkosta. Et sikäli kun muistan tästä dosentti Hannu Rautkallion kirjasta Novosibirskin lavastus, niin keskusteltiin Hongan kannattajien keskuudessa siitäkin mahdollisuudesta, että Honka oltaisiin voitu valitsijamies vaalien jälkeen vaihtaa johonkin toiseen ehdokkaaseen. Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen paljastuneissa arkistoissa näyttää selvältä, että jo puolisen vuotta ennen presidentin ennen kuin tämä niin sanottu noottikriisi alkoi loka-marraskuun vaihteessa 1961, siis keväällä 1961, Kekkonen jo tiesi tai arveli, että Neuvostoliitto tulisi tällaisella nootilla puuttumaan presidentinvaaleihin. Sitä ei olla voitu todistaa ainakaan 100-prosenttisen varmasti, että Kekkonen olisi tilannut nootin, tai toisaalta, että Kekkonen olisi kieltänyt tai yrittänyt kieltää Neuvostoliittoa lähettämästä noottia, mutta se lienee varmaa, että hän tiesi tästä mahdollisuudesta tai jopa todennäköisyydestä. Ja todisteena tässä on se, että kun Havaijilla lokakuun lopulla 1961 diplomaatti Max Jacobson, joka myöskin oli toiminut Kekkosen tulkkina tämän Yhdysvaltain vierailun aikana, luki Kekkoselle ja tämän seurueelle tämän nootin. Kekkonen ei millään tavalla näyttänyt yllättyneeltä, huolestuneelta, pelästyneestä nyt puhumattakaan. Hän kuunteli rauhallisesti ja täysin vaiti tuon nootin ja lähti sitten Tyyneen valtamereen uimaan. Tämä tukee väitettä, että Kekkonen tiesi jo etukäteen tästä nootista.
No, kuten tiedämme, noottikriisi säikäytti tämän Hongan, joka marraskuussa 1961 Suomen etuun vedoten luopui presidenttiehdokkuudesta. Samoin marraskuussa Kekkonen hajotti eduskunnan siten, että eduskuntavaalit pidettiin helmikuun alkupäivinä, eli sopivasti valitsijamiesvaalien jälkeen, mutta ennen valitsijamiesten kokousta. Ja Honkaliiton hajottua sitten sosiaalidemokraatit päättivät valita ehdokkaakseen, presidenttiehdokkaakseen Rafael Paasion, vähemmistösosiaalidemokraatit, eli työväen ja pienviljelijäin sosiaalidemokraattinen liitto, valitsivat puheenjohtajansa Emil Skogin. Kommunistit ja kansandemokraatit valitsivat sitten Paavo Aition, josta myöhemmin tuli Turun ja Porin läänin maaherra. Ja kokoomus sitten lähti vaaleihin ilman virallista ehdokasta. Jo valitsijamiesvaaleissa tammikuussa 1962 Kekkosen kannattajat saivat 145 valitsijamiestä, ja kun otetaan huomioon se, että ruotsalaiselta kansanpuolueelta Kekkonen oli saamassa ääniä, ruotsalaisen kansanpuolueen enemmistö sai 15 valitsijamiestä, ja todennäköisesti Kekkonen saisi sitten myöskin kokoomukselta, kenties vapaamielisten liitolta ja kansanpuolueelta ääniä, niin käytännössä Kekkosella oli jo varma enemmistö takanaan. Kommunistit ja kansandemokraatit saivat 63 valitsijamiestä, sosiaalidemokraatit 36 ja sitten vähemmistösosiaalidemokraatit eli skogilaiset 2. Mielenkiintoisena yksityiskohtana voidaan mainita, että ensimmäistä kertaa vuonna 1962 presidentinvaalien yhteydessä järjestettiin presidenttiehdokkaille televisiotentti. Jo ensimmäisellä kierroksella Kekkonen valittiin, kaikki porvarilliset valitsijamiehet äänestivät häntä, mikä merkitsi 199 ääntä, eli lähes 2/3. Aitio sai 62 ääntä, Paasio 37 ääntä ja Skog 2 ääntä. Kekkosen toinen presidenttikausi alkoi sitten maaliskuun alussa 1962.